Grafiikassa on kyse kuvan kaivertamisesta tai piirtämisestä laatalle, joka sitten siirretään paperille painamalla. Tässä mä jäljitän lyijykynällä tekstiä, jonka siirrän hiertämällä laattaan. Vahvistan vielä viivoja vedenkestävällä tussilla. Seuraavaksi laatta kaiverretaan huolellisesti viivaa seuraten. Koholle jää tekstin pinta, johon myöhemmin telataan painoväri. Puupiirroksissa ja linoleikkauksissa on siis kyse kohopainannasta. Lisäksi on muitakin grafiikan menetelmiä, esimerkiksi metalligrafiikka ja litografia. Akseli työskenteli kokeilevasti näiden menetelmien parissa. Painoväri levitetään laattaan telalla mahdollisimman tasaisesti. Seuraavaksi kuva painetaan paperille. Tässä käytän hierrintä, eli painan omalla painolla kuvan paperiin, mutta grafiikassa käytetään myös usein prässiä. Esimerkiksi syvä- ja laakapainomenetelmissä, kuten metalligrafiikassa ja litografiassa, tarvitaan prässin luomaa voimaa.